Tästähän se menee työ tänne paskasuolle. Mistähän aikoinaan on se äänitarkkailija Lemströmin kävellyt ja sitten myöhemmin ajanut moottorikelekalla monet vuodet eestakaasi. Näillä jäljillä ollaan, että aurinko paistaa kauniisti ja se on niin kuin maaliskuun 20. päivä vuonna 2018. Ja siinä on semmonen yhdevilava tuossa. Ja näyttää olevan useampiakin näitä. Tuolla jonkun matkan päässä sitten on tuo
Sanginjoki. Joka siinä rannalla vaikka, että miltä se näyttää. Aurinko meni pilveen ja tässä sieltä tuuleekin. Tässä lähestymme Paskasuon porttia. Siinähän se on niin kuin tervetuloa, kyltti vaan puuttuu. Ja aurinko sitä nyt edustaa tällä kertaa. Tässä sitten näin tervetuloa Paskasuolle. Tänne näin. Tästä alkaa nämä kangas ja kuusikko. Näin ja tästä sitä on joskus menty tänne päin. Koivuja. Hän mennä mutkalle.
tästä mentiin ennen muuta autollakin tänne. Onpa ajanut itsekin molempiin suuntiin. Vahtolla Jussi se oli auronnut. Vuotoin Joutsenesta läpi tänne Paskasuoleen ja sitten sieltä isomman tien kautta. Sieltä pääsi ihan tuonne Uulangan tielle. Kelekalla tänne tämmösen paluun, että kestää kävellä. Onkohan täällä vielä se hessun polukka tuolla Mäntyhavasta? Minä sen nostin pystyyn silloin yksi kesä. Täällä jäniskin juos. Thank you.
siellä haavan haapapuussa lehet. Nopeasti tuulessa hiljaa ääntämään. Nyt ollaan täällä paskasuossa.